Jumaloituminen on ihmiselämän tarkoitus ja kristillisen elämän päämäärä, mutta tuskin kukaan aikamme ihmistä on koskaan edes kuullut siitä. Valtaosaltaan nykyihmiset ovat ateisteja ja agnostikoja, ja ne, jotka yhä kutsuvat itseään kristityiksi, ovat usein omaksuneet elämänsä päämääräksi jonkin ihmiskeskeisen tavoitteen. Ihminen on yhä kiinnostuneempi hahmottamaan todellisuutta aistihavainnon kautta, mutta näin hän tulee etääntyneeksi Jumalasta. Mitä suuremmaksi tietämättömyys Jumalasta kasvaa, sitä tärkeämmäksi ihmiselle muodostuu kokemus konkreettisista aineellisista asioista, olipa kyse sitten ruoasta tai tieteistä. Kaikkea arvioidaan sen perusteella, miltä ne aistein näyttävät. Siinä määrin, kuin tämä tapa hahmottaa maailmaa kiehtoo ihmistä, siinä määrin hänessä vahvistuu tunne omasta kaikkivoimaisuudesta, jota itserakkaus ruokii. Ja mitä enemmän itserakkaus saa elintila ihmisessä, sitä syvemmin hän antautuu kaikenlaiselle nautinnolle. Näin yhteisöllisyys hajoaa ja ihmiset tallovat ja ahmivat toisiaan kuin pedot. Nykyaikainen maailma on ajautumassa kaaukseen. Suomessakin ihmiset vetäytyvät yksityisyyteen, perhe hajoaa, rehellisyys vähenee, psykiatriset osastot täyttyvät. Maailman onnellisimmat ihmiset kärsivät masennuksesta, peloista ja yksinäisyydestä. Yhteiskunta puhuu paljon arvoista, mutta sillä itsellään ei niitä enää ole. Hämmennys, voimattomuus ja sekasorto saavat vallan. Tällaisessa maailmassa on yhä tärkeämpää kysyä peruskysymyksiä. Kun näin tehdään, Jumala opastaa ihmistä, osoittaa hänelle tienviitan. Yksi tällainen tieviita johtaa Hämeenlinnan Lammille, ortodoksiseen luostarikeskus Panagiaan. Sen perusti luonnonkauniille ja isolle tonttimaalle reilut 10 vuotta sitten Aatos-säätiö toiminnanjohtajansa Hannu Pöyhösen johtolla. Hankkeen tavoitteena on, että Panagiaan syntyisi Etelä-Suomen tarpeisiin 2 itsenäistä aatoslaisessa perinteessä elävää luostaria, toinen miehiä ja toinen naisia varten. Varmaan ensimmäisen kerran kun tänne pääsin, niin uskon, että tievarsimainos oli semmoinen, mikä ensimmäisenä pisti huomioon. Ja sain tietää, että tämmöinen paikka tässä on. Ja oli myös ystäviä, mihin olin sitten kirkossa tutustunut, jotka kertotaan paikan olemassaolosta ja olivat itse olleet täällä joskus talkoissa. Ja sitten on ollut tämmöinen tapa, että kerran vuoteen käy pyöräretkellä ja ystävän kanssa. Ja tässä sitten oli se vuosi, jona sitten oltiin niin kuin täällä Hämeen alueella liikkumassa, niin silloin sitten päätin, että no otetaan tässä välietappi ja ollaan täällä 1 yö ja jatketaan sitten matkaa eteenpäin. No siinä kävikin niin, että ystävä sairastui ja olin sitten yksin matkassa, mutta tein kuitenkin sen matkan sitten ja tulin pyörällä tänne ensimmäisen kerran. En todella tuntenut ketään eikä vaikka tiennyt mitään. Oli kyllä hyvin voimakas kokemus sinänsä ja oli aika varmaan ikimuistettava tapaaminen. Sinänsä niin kuin paikan koko ja kauneus ja toisaalta taas lämmin vastaanotto kyllä teki vaikutuksen. Ja kyllä sen kun muistan silloin sitten, kun seuraavana päivänä matkasin kotiin päin polkupyörällä, oli aika hankala vesisade. Sade satoi lähes kaatamalla vettä. Ja
kuitenkin ajoin sitä pyörällä siinä, niin mä muistan, että mua ei ollenkaan harmittanut se, että vaikka vettä sataa ja kaikki vaatteet kastuu. Olen tehnyt pääasiallisen elämäntyöni työelämässä, siis Valamon luostarissa, ja sillä lailla luostarimiljöö on tullut hyvin tutuksi. Valamosta käsin sitten tein ensimmäistä kertaa pyhiinvaellusmatkan Aatosvuorelle, jossa saatoin olla lähes kuukauden vuonna 1988, se matka teki hyvin syvän vaikutuksen. Näin siellä paitsi hienoja luostareita, myös monia sitten kilvoittelijoita, monia suuria ohjaavanhuksia, jotka olivat hyvin sellaisia luontevia, helposti lähestyttäviä ihmisiä, valoisia ja samalla niin kuin sellaisia suuria rukouksen ihmisiä ja kilvoittelijoita. Sen tyyppisiä ihmisiä en ollut koskaan aikaisemmin elämässäni tavannut, ja se kyllä niin kuin syvensi sellaista niin kuin luostarielämän ymmärrystä ja myös niin kuin toiveita siitä, että meillä Suomessakin olisi mahdollisuus paikan päällä jotenkin niin kuin tutustua sellaiseen luostariperinteeseen, jossa hengittää sama ilma kuin siellä Aatosvuorella. Ja sitten 2013, kun Hannu löysi tämän paikan, niin sehän etsi hyvin paljon ja tässä oli kilpailu tässä paikassa. Sinne oli joku tehnyt tarjouksen tähän paikan. Hannu ja hänen tämä veljestö teki oman tarjouksensa. Ja tämä pankki, joka välitti näitä, niin sehän kertoi, että he ovat myymässä tälle toiselle osapuolelle tämän. Ja Hannu oli kertonut näistä tuolla Aatosvuorella ja tämä vanhus Efraimille soittivat sitten, niin vanhus Efraim totesi, että ei, kyllä se tulee olemaan teidän paikkanne. Ja niin siinä kävi, että se vetäytyi se toinen ja sillä oli jotain rahahuonetta, ei pystynyt. Ja sillä tavalla vanhus Efraimin ennuste tuli toteen. Ja kun sitten hyvin monimutkaisten ja voisi sanoa niin kuin monia pieniä ja vähän suurempia ihmeitä sisältäviä niin kuin vaiheiden jälkeen tämä paikka sitten tuli meille, niin meillä oli heti alusta lähtien niin kuin selvää, että tämä paikka jo kokonsa perusteella niin tarjoaa erinomaiset mahdollisuudet luostarielämään ja ihan alusta lähtien sitten järjestimme elämämme luostarielämän periaatteiden mukaan. Ihan vastaavalla tavalla niin kuin isä Paisios, kun auttoi Surotin luostarin nunnia sitten perustamaan luostarin heidän pyynnöstään, niin sanoi, että heidän täytyy alusta lähtien niin kuin järjestäytyä, niin kuin luostarissa niin kuin järjestäydytään. No sitten kävin metropolita Ambrosiuksen luona, koska meidän tarkoitus oli tulla tänne Etelä-Suomeen, missä nyt on kuitenkin ortodoksien pääosa, ja halusimme niin kuin lähteä pois sieltä Keski-Suomesta, jossa oli jo Lintulan luostari ja Valamon luostari. Emme halunneet niin kuin jäädä sinne jo ihan siitäkin syystä, ettei tule sellaista tunnetta, että jollain lailla niin kuin ikään kuin syömme niin kuin heidän niin kuin elintilaansa. Ja selostin hänelle tosiaan, että etsimme jostain Helsinki, Turku, Tampere kolmiosta ja sitten paikkaa hän sanoi vain, että tosiaan niin, että antoi ymmärtää, että jos siellä toimitaan niin kuin hyvässä hengessä, niin asialla ei ole mitään ongelmaa ja sanoi, että antaa palaa. Hän piti asiaa hyvin myönteisenä sitä, että täällä elettäisiin niin kuin Aatoksen hengessä.
sitten sellainen paikka, jossa tietysti sitten, niin kun, jossa ihmiset vaistoivat, että ilmapiiri on hyvä ja on keskinäinen rakkaus, niin ainahan sellaiset paikat vetää. Että se on tärkeä asia, mutta tietysti noin ympäröivältä ja sitten maailmalta, niin toivoisi myös niin kuin ennakkoluulottomuutta, että hyvin monet ovat muodostaneet meistäkin niin kuin mielipiteitä kuulopuheiden perusteella ja yleensä ihmiset kun käyvät täällä, niin sanovat, että tämähän on ihan erilainen paikka, mitä he ovat kuulleet. Ajatus on se, että me ollaan jollain lailla hyvin tiukkoja ja hyvin fundamentalisteja ja sillä lailla niin kuin, jonkinlainen semmoinen niin kuin kova linja, että taas ihmiset niin kuin yleensä käydessään täällä niin sanovat, että täällä on hyvä ilmapiiri. Kristityjen vainoaminen on lisääntymässä kaikkialla maailmassa. Myös Euroopassa kristinusko on joutumassa yhä enemmän syrjäraiteille. Kristilliset uskomukset ja kristillinen elämäntapa eivät tunnu sopivan yhteen sekularisoituneen maailmankuvan kanssa. Kirkon perinteelliset kannanotot seksuaalisuudesta ja sukupuolesta sekä elämäntapa, jossa ihminen pyrkii vapautumaan intohimoistaan, ovat ajatomia ja elämänlaatuun myönteisesti vaikuttavia, mutta nykyään ne voivat helposti muodostua vakavaksi ongelmaksi, vaikka yhteiskunta on sitoutunut monimuotoisuuteen ja suvaitsevaisuuteen. Tästä huolimatta selkeästi kristillinen elämäntapa on juuri se, mitä monet aikaamme sekasortoisessa maailmassa erityisesti kaipaavat. Jos me katsotaan esimerkiksi Suomen ortodoksen kirkon niin tätä väestökehitystä, niin jotakin täytyisi nopeasti tehdä. Esimerkiksi kun täällä meidän piirissä on käynyt paljon nuoria ihmisiä ja monet ovat liittyneet kirkkoon nyt, ei tietysti pelkästään meidän vaikutuksesta, mutta kuitenkin siis niin tässä ihan meidän lähituttava piirissä, niin 25-30 ihmistä varmaan vuoden sisässä. Että jos ajatellaan niin kuin sitä, että väestökehitys menee näin ja sitten samaan aikaan niin kuin tällaisessa paikassa, jossa kuitenkin sitten niin kuin ihmiset käyvät palveluksessa, voivat keskustella, voivat kuulla sitten kuitenkin niin kuin aikamme ohjaa vanhusten niin kuin opetuksia ja muuta, niin sitten taas väestökäyrä menee ihan toiseen suuntaan, niin siitäkin voisi tietysti jonkunnäköisen johtopäätöksen vetää siitä, mitä pitäisi niin kuin tehdä ja mitä pitäisi tukea. Suomen ortodoksinen kirkko ei erityisesti iloitse Lammin luostarikeskuksen olemassaolosta, eikä halua tukea sitä, joskaan se ei näe tarpeelliseksi uusia luostareita ylipäätään. Panagiassa eläviä ei vihitä papeiksi eikä luostarikilvoitteluun. Tämä on traagista, kun ottaa huomioon, kuinka monia luostareita Pohjoismaissa oli aikoinaan ennen niin sanottua reformaatiota, vaikka ihmisiä ei ollut yhtä paljon kuin nykyisin. Kun Kustaa Vaasa nousi valtaistuimelle Ruotsin valtakunnassa, johon Suomi tuolloin kuului, oli yli 50 luostaria. Useat niistä oli suuria kokonaisuuksia. Kansa kunnioitti munkkeja ja nunnia paljon. Siihen aikaan kuitenkin myös kirkkoa ja sen perinnettä vielä kunnioitettiin yleisesti. Historian tutkija Magnus Nymanin mukaan luostarit, jotka pystyivät takaamaan munkien jatkuvuuden, toimivat kirkollisen perinteen kantajina. Munkit ja nunnat opettivat uskon ydinsanomaa pyhinvaeltajille, välittivät elinvoimaa yhteiskunnalle ja loivat kasvua kirkolle. Näin on yhä tänään. Erityisesti ortodoksisen kirkon historia osoittaa, että luostareita syntyy aina siellä, missä paikalliskirkko on elinvoimainen ja dynaaminen. Panagia-yhteisö on ollut olemassa 10 vuotta. Ja tämä pyrkii jäljittelemään niin kuin sitä henkeä, mitä Aatosvuorella on. Niin jos siinä on jotain esteitä, niin mä en ymmärrä,
mitä ne esteet on, niin oishan se hienoa, jos täällä olisi vihittyjä munkkeja ja pappi. Mutta koska mä en ymmärrä näitä kuvioita, niin mä voin vaan sanoa henkilökohtaisen mielipiteen, että se, niin kuin, se lisäisi jollain tavalla vaihtoehtoja Suomessa, että olisi niin kuin mahdollisuus käydä myös täällä ripillä esimerkiksi pyhiinvaelluksen yhteydessä, että jos täällä olisi joku pappi. Ja se olisi varmasti niin kuin pyhiinvaeltajallekin oma lisänsä, että täällä olisi munkkeja ja nunnia. Se olisi musta hienoa. Mutta se vähän ihmetyttää, että minkä takia Suomen kirkko näkee tämän Lammin Panakian kilpailijana. Sitähän se ei ole, vaan sehän on ortodoksisuuden sisällön monipuolistamista ja rikastamista Suomessa ja Suomen ortodoksisessa kirkossa. Tämä on ihmetyttänyt minua koko ajan, mutta ymmärrän sen, että näin on ennustettukin, että helppoa ei ole tämän paikan vieminen eteenpäin, mutta minä luotan siihen, että Jumala äiti johdattaa tätä ja tämä tulee vanhus Efraimin ennustus jossain vaiheessa tulevaisuudessa tapahtumaan. Hän sanoi, että mitä me olisimmekaan saaneet jo aikaiseksi, jos kirkko olisi niin kuin antanut meidän luvan toimia. Mutta niin kuin en voi ymmärtää sitä, että mitä pelättävää on siinä, että on vahva luostariperinne Suomessa. Siellä Kreikassa, jotka tuntevat tämän paikan, sanovat, että tämä on Suomen pikkuvaltas. Se kuvaa vähän tämän paikan merkitystä. Jos laajemmin ajatellaan tämän paikan merkitystä, niin tämähän Suomen ortodoksisessa kirkossa, niin tämähän laajentaa sitä ortodoksisuuden kuvaa ja monipuolisuutta. Ja sen takia minua on ihmetyttänyt koko ajan se, että ortodoksin kirkko ei oikein hyväksy tätä paikkaa. Tai sanotaan, että se vaikeasti hyväksyy sen. Mutta ei tämä ole yllätys meille, koska silloin kun Hannu perusti tätä paikkaa, hän oli rippi-isänsä luona tuolla Aattosvuorella Pantelemonin luostarissa. Ja kun hän kertoi näistä suunnitelmilla rippi-isälle, ja rippi-isä sanoi, että kuule Hannu, että ajatus on oikein, mutta varaudu siihen, että saat kauhean kovan vastauksen. Ja se on ollut. Mutta toisaalta sitten, kun tämä on omistettu Jumalan äidille, niin on hirveän monta tapausta, jolloin Jumalan äiti on suoraan puuttunut tämän toimintaan. Silloin esimerkiksi voin kertoa tämmöisen tilanteen, että hänellä oli joku iso lasku käsissään, rahaa ei ollut tiedossa mistään. Hän meni tuolle Jumalan äidin ikonin eteen ja rukoili ja sanoi, että kuule Jumalan äiti, armahda meitä ja pelasta tämän tilanne. Ei ollut tuohuskerin puolen väliin palaan, niin puhelin soi ja siellä joku kertoi Hannulle, että onko sulla semmoista paikkaa, joku voisi vähän lahjoittaa rahaa. Ja Hannu kun kertoi ensin, se vähätteli sitä summaa puolet, vaan se ottaa kokonaissumman tämä, mutta jos olisit tämäkin, niin se siellä puhelimen päässä sanoi, että mikä johtaja sinä olet, kun sulla ei kelpaa koko se maksu. Elikkä ei kerinyt tuohus palaa kuin puolen väliin, kun Jumalan äiti hoiti sen homman. Ja näitä tapauksia on vaikka kuinka monta sattunut täällä. Että itsekin tunnen sen, miten tämä paikka on omistettu Jumalan äidille ja miten tämä on tärkeä. Ja miten konkreettisesti Jumalan äiti puuttuu niihin puutteisiin. Ja minulla on kova usko siihen nyt, kun vanhus Efraim siirtyi tuon ilmaisiin, niin hän on ennustanut, että tästä paikasta tulee vielä hyvin merkittävä luostarikeskus Suomeen.
että täällä tulee joskus olemaan sekä nais- että miesluostarit. Minä uskon tähän vanhus Efraimin ennustukseen. Kun katsomme maailmaa, näemme, miten sekasorto laajenee. Luonnollisesti siihen vaikuttavat itse kunkin omat henkilökohtaiset ratkaisut ja valinnat, mutta samalla aikaa me ihmiset myös joutuvat yhä suuremman manipuloinnin kohteiksi. Elämän epävarmuus, tyhjät fraasit ja persoonattomuus leimaavat heidän kokemuksiaan. Jos joku rohkenee kysyä elämän tarkoitusta, hänelle sanotaan, sinun on selvitettävä se itse. Yhteiskunta ei enää anna ohjeita, koska se haluaa esiintyä suvaitsevana kaikkia kohtaan ja olla arvonneutraali. Saattaa myös olla, että ei enää edes tiedetä, mitä hyvä elämä on ja miten sitä voisi konkreettisesti toteuttaa. Tasa-arvo tarkoittaa kaikkien tasavertaisuutta. Siksi kenenkään hyvän elämän koordinaatteja ei suosita, koska se tarkoittaisi selän kääntämistä muille. Ihmisten väliset erot poistetaan. Kun kaikki ovat samanlaisia sekä ajattelevat ja tuntevat samoin, ei ole syytä taistella. Jotta kaikki ihmiset voisivat ajatella ja tuntea samoin, maailmasta on tehtävä heille samanlainen. Olemme viime vuosina jo saaneet nähdä, miten näitä pyrkimyksiä toteutetaan poliittisiin päätöksiin kaikissa maissa samaan aikaan. Myös sosiaalipsykologit testaavat keinoja, joilla ihmiset voidaan saada omaksumaan vakaita uskomuksia. Niinpä hiilijalanjäljen on oltava neutraali, miehelläkin on mahdollisuus synnyttää ja rokotteet ovat testaamattominakin turvallisia. Vaikka joukkopsykologiaa harjoitetaan intensiivisesti, sitä hyödyntää hallitsevaa luokkaa, kun taas tavalliselta kansalta pimitetään, miten heidän uskomuksensa ovat syntyneet. On selvää, että tällainen epädemokraattinen maailma, joka vastustaa kaikkia luonnollista perinteistä ja vuosisatojen aikana kypsynyttä viisautta, on tuomittu jättämään tuhoa jälkeensä. Näemme paljon rikkinäisiä ihmissieluja, hajanaisia perheitä, köyhyyttä, orjuutta, traumoja ja yksinäisyyttä. Tämän todellisuuden keskeltä nousee nykyihmisen kaipuu muuttumattomasta totuudesta. Ortodoksisen kirkon kokemuksen mukaan se johtaa hänet lopulta pyhän kolmiyhteisen Jumalan luo, jos hän seuraa päättäväisesti sydämensä ääntä. Mäkin olin niin luterilaisen kirkkoon, mutta on kastettu, mutta mä 2015 muistaakseni erosin. Mutta mullakaan ei sillä tavalla ollut mitenkään varsinaisesti hirveän niin kuin uskonnollinen tausta, että ei ole niin kuin silleen kasvatuksessa ei ole mitään, että olisi varsinaisesti kirkkoon päin kasvatettu tai Kristusta kohti. Sekä tämä tekniikka vie, että tämä meidän ajattelumallimme, että me olemme vastuussa vain yksilönä itsestämme ja ei välitä mitään kanssaihmistä, kun taas Byzantin ortodoksinen sanoma on juuri se, että pitää auttaa lähimmäistä, auttaa köyhiä ja nimenomaan korostetaan tätä yhdessäoloa ja sehän täällä on ihan kosketettavissa. Tämä, joka puuttuu heti, kun mennään tuonne sitten maailmaan. Ja pienessä yhteisössähän syntyi semmoinen, että siellä aina pikkukylää, niin nehän auttoivat. Se oli maanvaltaista kylää ja työt. Vuorotellähän siellä tehtiin, eli siellä elettiin ihan sen toisten yhteisen työn varassa. Nythän me kaikki ollaan vähän suljemme. Me ensin poistettiin kaikki vanhukset, meidän omat rakkaat vanhuksemme tuonne vanhainkoteihin. Kun aikaisemminhan ne oli vielä, ei tarvitse mennä kuin 100 vuotta taakse. Vanhukset hoidettiin siellä kotona, eli se perhe hoiti. Eli koko tämä kehitys on mennyt hyvin yksilökeskeiseksi, joka on ehkä pahin se suuntaus, mikä on, ja joka sitten hyvin paljon rikkoo näitä vanhoja hyviä perinteitä, tätä talkoohenkeä, kaikkea tämmöistä. Moni nuorikin niin
varmaan kuitenkin jos me katsotaan, no totuus vaan on se, että jos me katsotaan musiikkiteollisuutta, elokuvateollisuutta, niin kyllähän se on tämmöistä aisteja repivää ja venyttävää ja se turruttaa meitä. Eli mikä ei kota enää tunnu miltään. Ja sitä on niin paljon, joka paikka ikävä kyllä täynnä. Ja mä luulen, että monikin nuori varmasti löytäisi semmoisen uudenlaisen elämän, kun ne näkisi sen, että ihmiset elää hiljaisuudessa ja rukouksessa. Niin kyllä se varmasti monelle nuorelle tekisi hyvää, ihan varmasti. Kyllähän se on niin tietenkin vastakohta sille, että miten äänekäs ja tällä tavalla tämä meidän maailma nykyään on, ja levoton kaikin puolin. Että. Meillä molemmilla on taustaa siis siitä, että on oltu tutkimassa ja etsimässä niin sanotusti totuutta ympäri maailmaa uskonnoista ja kaikista muusta tämmöisestä. Ja mulla ei itsellä ole mitään sellaista kristillistä taustaa varsinaisesti, tai hirveästi menneestä elämästä niin sanotusti, että vasta 2018 sain sysäyksen kohti kristillisyyttä ja olin etsinyt kaikkea mahdollista aina tai näistä buddhalaisuus, hindulaisuus, kaikki mahdollinen filosofia ja kaikki semmoinen älyllinen ymmärtäminen kaikkeudesta ja henkisyydestä ja psykedeeleistä ja kaikkea mahdollista oli tullut tutkittua ja luettua ja aina tuntui, että löytyi jotain semmoista, mikä on jotain totta ja aitoa ja jotain, mutta sitten se oli kuin ilmapallo, että se tyhjeni hyvin nopeasti. Mulla on kokemusta henkilökohtaisesti siitä, että mä oon menestynyt aikoinaan ja ollut julkisuuden henkilö kauan aikaa sitten. Ja mä oon tutustunut siihen maailmaan. Sillä ei ole mitään saatavaa. Se ei anna loppujen lopuksi mitään. Että se, mistä mä rupesin, siis ensimmäinen kokemus, mikä mun luostarista on, mä olin hämmentynyt, kun mä näin, ketä sinne tuli sisään. Ja mä näin, että ne oli munkkeja, mä en tiennyt, ketä ne oli. Ja mä ihastuin sitä niin paljon, että pikkuhiljaa mä liityin ortodoksiseen kirkkoon nähtyäni munkit ja nunnat. Heillä on ollut suuri merkitys mulle. Mun terveys romahti aika huolella. Eli sitten mä vaivuin pariksi kuukaudeksi käytännössä aika selittämättömiä oireiden takia sänkyyn. Ja sitten mä jotenkin koin, että Jumala ei silloin vastannut mun rukouksiin, että Jumala ei auttanut mua, vaikka mä kuinka huusin. Ja sitten mä aloin semmoisen self-helpin kautta nousta sieltä. Et se oli ensiksi tuli ravinto, jonka kautta alkoi keho voimaan paremmin. Ja sitten mä aloin pikkuhiljaa meditoimaan. Ja sitten mä yhtäkkiä huomasin, että en nyt yhtäkkiä 3 vuotta mä olin hyvin syvällä henkisyydessä. Siis hyvin syvällä, varmaan moni on vielä syvemmällä, mutta opiskelin energiahoitajaksi ja annoin energiahoitoja ja meditoin päivittäin ja kävin erilaisilla retriiteillä ja luin valtavan määrän kaikkea itsensä parantamista ja miten me ollaan jumalia, kun me vaan se oivalletaan ja me pystytään parantamaan itsemme kaikesta, mitä vaan ikinä haluamme. Ja sitten mä vaan Jumalan armosta, niin mun silmiltä vedettiin kuitenkin semmoiset suomut ja mä aloin nähdä, että missä mä oon ollut mukana, että se ei olekaan valoa, se valo, mitä me luullaan. Ja hankkiuduin hyvin nopeasti eroon kaikesta, mitä siihen henkisyyteen liittyy, kristalleja ja tähtikarttoja ja kirjat, kaikki jätesäkkiä roskikseen. Ja sen huomaa ainakin itse, että se on omaan uskoon on melkoinen ristiriita. Että just kun ajattelee, että jos katsotaan vaikka tämän päivän näitä vaikka supersankarielokuvia, niin se on aina joku yli-ihminen, jolla on joku robottipuku ja se on sillä on joku ruiskea saanut ja sillä on joku supervoimat ja tällä tavalla. Niin. Ja sitten samaan aikaan, kun ajattelee tätä meidän uskoa, niin meidän oma ihane ihminen on semmoinen, että se on hiljainen, nöyrä, ottaa vastaan kaiken, mitä Jumala antaa kiitollisena, pysyy hiljaisuudessa ja rukouksessa ja toivoo, että viimeisellä tuomiolla pääsee iankaikkisuuteen meidän Jumalan kanssa. Koska maailman tilanne on niin surullinen tällä hetkellä ja ajautuu moniin kriiseihin, että ihmiset hakee
merkitystään elämälle, että minkä takia elää, minkä takia tehdä ja minkä takia olla. Ja luostari tarjoaa siihen vastauksen. Luostareilla on valtavan pitkät perinteet siitä esimerkiksi, mikä on elämän tarkoitus. Ei kaikista tarvitse tulla nunnia ja munkkeja tai luostarikilvoittelijoita, mutta niin kuin, mä en oikein osata selittää sitä, mutta mun henkilökohtainen niin kuin näkemys on se, että jos nunnat ja munkit on sellaisia, että he katsovat enkeleitä ja haluavat olla niin kuin he, niin minä katson nunnia ja munkkeja, että minä haluan olla niin kuin he, vaikka mä elän maailmassa, mutta mä koitan kilvotella niin hyvin kuin mahdollista. Kyllä varmasti paljon on niin nuoriakin, jotka omalla tavalla tunnistaa se, että onko tämmöinen levottomuus, onko se niin mukavaa. Ei ainakaan minun mielestä. Että kyllä tietenkin ymmärtää se, että omalla tavalla ehkä nuorena sitä haluaa mennä ja tehdä, mutta kyllä sitä sitten kun alkaa vähän ehkä alkaa ikää kertymään, niin sitä ymmärtää, että eihän tämä on ei tämä ole oikeaa elämää. Ja sitten kun se eletään monesti se elämä tänä päivänä noissa ruuduissa ja tällä tavalla, niin siksi omalla tavalla semmoinen rauhan ja ymmärryksen ja rakkauden ja herkkyyden löytäminen, niin se on ainakin itse olen kokenut sen, että se on ortodoksisuuden kautta on löytänyt hyvin vahvasti sen. Että se on kuitenkin hyvin omalla tavalla ainakin itse koen, että hyvin keskeinen asia. Että. Ja se on justiin varmaan tuolla Panagiassakin, niin se olisi varmasti moni nuori, joka kokee omalla tavalla vieraantuneisuutta tästä yhteiskunnasta ja maailmasta. Onko se millä ikinä tasolla onkaan, että onko se poliittisella tai tämmöisellä ideologisella tasolla tai onko se sitten muuten vaan, niin kyllä sitä kannattaa sitä, jos kokee vieraantuneisuutta ja kokee omalla tavalla semmoista levottomuutta ja ahdistuneisuutta tästä maailmasta, niin ei se ole omalla tavalla ihmekään lopulta, jos aletaan miettimään, katsotaan ympärille. Yksilön tarpeet ovat nousseet ajassamme ykkösasiaksi. Ne voidaan tyydyttää minkä tahansa uskonnon avulla, niin mieletöntä kuin se onkin. Siksi aikaamme ihmiset tarvitsevat mahdollisimman laajan skaalan kokemuksia kaikista mahdollisista maailman uskonnoista tyydyttääkseen ja kattaakseen tarpeensa. Jumalasta on tullut ihmisen palvelija, jonka on jatkuvasti tyydytettävä hänen muuttuvat tarpeensa, muuten palvelija Jumala irtisanotaan. Tämä on ihmiskunnassa vaikuttavan perisynnin saatanallinen juhla, jonka Jumalan poika hylkäsi erämaassa, jossa häntä kiusattiin. Todellinen Jumala on nyt jokainen ihminen itselleen käytäessään hyväkseen Jumalaansa. Siksi hänen on aikaamme opetuksen mukaan koulutettava itseään hengellisesti noustaakseen todelliselle tasolleen oman elämänsä Herraksi ja Jumalaksi. Tällaiselle itsekeskeiselle yksilölle sosiaalisuus käy mahdottomaksi. Perversio on ilmeinen. Kun kirkon uskon lähtökohtana on Jumalan ilmestys, nykymaailman lähtee liikkeelle ihmisen omasta uskosta, hänen tunteistaan ja ajattelustaan, siis egosta. Kristinuskon mukaan egon on kuitenkin kuoltava. Kun se kuolee, kuolema ei paradoksaalisesti enää ole, kuten todistavat ihmiset, jotka ovat löytäneet tiensä kirkkoon. Ja siis silleen, että kun meillä molemmilla on taustaa kaikenlaisista ja sitten kuitenkin se semmoinen yhteisymmärryksessä, kun me tutustuttiin, niin oli vähän semmoinen turhautuminen moneen muuhun tämmöiseen kristilliseen suuntaukseen, että se tuntui semmoiselta leikkimiseltä ja pinnalliselta ehkä. Vaikeaa silleen löytää sieltä sitä vastausta, mitä monesti etsii. Mä oon käyttänyt semmoista kuvausta, että eikä niin, että mä niitä ihmisiä varsinaisesti. Siellä on paljon ihmisiä ja varmasti sellaisia, jotka vilpittömästi uskoo Jeesuksia ja haluaa löytää totuuden ja tämmöisiä, mutta se on käyttänyt semmoista vertausta, että musta tuntuu, että
siellä tampataan samassa lammikossa ihmetellen, että miten ne kengät aina vaan kastuu, se vesi valuu takaisin kengille, eikä ole sellaisia vastauksia, mitä konkreettisesti haluaisi, ja se turhautti. No, se kuitenkin, kristiusko kuitenkin vähän niin kuin unohtui sitten ihan täysin käytännössä omasta elämästä, että kiinnostui enemmän sitä kansallissosialismista, ja sitten päädyin sitten liittymään tuohon pohjoismaisen vastarintaliikkeeseen, eli tämmöinen pohjoismaalainen, kaikissa Pohjoismaissa toiminut, en tiedä miten tänä päivänä on, että toimiko ihan kaikissa, käsittääkseni Suomessa se on kielletty se järjestö. Mutta aina vähän niin kuin semmoinen, vaikka olinkin niin sanotusti vihkiytynyt sille aatteelle, niin aina oli semmoinen, joku sieltä aina omalla tavalla puuttui, joku palanen, ja sitä niin kuin tuli koko ajan niin kuin tutkittua ja etittyä ja luettua. Mutta sitten kun aloin kuitenkin syventymään vielä enemmän siihen kansallissosialistiseen ideologiaan, niin aloin niin kuin ymmärtämään sen, että omalla tavalla miten epäjohdonmukainen sekin on niin kuin ideologiana lopulta. Että just niin kuin se, että jos totuus on se, että luonto omalla tavalla on se, mikä niin kuin meitä valmistelee ja muokkaa meitä koko ajan, niin sehän on ikään kuin luonnossa on niin kuin se moottori, se vahvin vai selviytyy. Niin jos se on niin kuin se maailman totuus, niin totuus on silloin se että se ei tarvi mitään ideologiaa. Jos se on luonto on se, mikä on se karsii heikot ja tekee meistä parempia ja vahvempia, niin ei se tarvi silloin mitään ideologiaa. Ja totuus on myös se, että jos se on sillä tavalla maailma toimii, niin aina ollaan siinä tilanteessa, että vahvin hallitsee. Eli meidän pitää aina palvella sitä vahvinta. Eli ei maailma tarvi sitä kansallissosialistista ideologiaa. Ja mietin sitä, että jos niin kuin moni vapaista suunnista, jota itsekin tuntee niitä ihmisiä, niin kuin tietäisi, että mikä ero on osallistua liturgiaan, päästä osalliseksi niistä niin kuin pyhistä sakramenteista verrattuna sitten siihen, että menee jonkun tämmöisen vapaiden suuntien Jumalan palvelukseen, joka käytännössä verrattuna liturgiaan on ihmisen palvelus. Että siinä on niin iso ero toisiinsa. Ja niin kun, se, että kuinka suuri siunaus on päästä osallistumaan liturgiaan ja päästä, että Jumala on avannut mahdollisuuden ymmärtää edes sen verran, mitä ymmärtää siitä saada olla osainen, niin se on niin kuin suuri siunaus. Totta kai sitä toivoisi myös niille ihmisille, ketkä on niissä vapaissa suunnissa ja muissa. Mutta sehän on niin itsensä palvelemista, niin itsensä nostamista. Ja siis se on niin salakavala se ylpeys, että eihän sitä itsekään ole siellä silloin kunnolla nähnyt, miten se niinku. Ja edelleenkin mä ainakin henkilökohtaisesti kamppailen. Mä tuun maailmasta, jossa ollaan olevinaan jotain. Ja ollaan yritysjohtajia ja ollaan jotain suurta ja parannetaan itseä ja keskitytään urheiluun ja näytetään hyvältä. Ja kaikki on että mä oon sanonut Jukalle, että sillä on ollut vähän helpompi jotenkin ottaa tämä askeettisempi, koska hän on hengeltä ollut jo henkisyyden aikana semmoinen enemmän askeettinen, koska mä oon taas ollut se semmoinen rönsyilevä, mä oon matkustellut ja tehdään sitä ja tehdään tätä ja että mikään ei ole ikinä riittänyt. Hyvin kokemushakuinen, elämyshakuinen mä olen hyvin. Niin tavallaan se on se mun, minkä kanssa itsekin kamppailee edelleen. Että se hyväilisi niitä puolia, se protestanttisuus. Ja sielläkin kun sai palvella, niin sai olla jotain ja piti näyttää hyvältä ovella ja tervetuloa ja kaikki näin. Ja kaikki semmoinen, että tässä on ollut itselle siis. Ja välillä se on tosi kipeätäkin tekee tavallaan huomata se oma, että miten itsekeskeinen, ylpeä ja on kuvitellut olevansa jotenkin hyvä ihminen. Niin se realismi, että mä oon aika kelvoton. Myös sekin, että omalla tavalla, että jos me ollaan vain biologisia koneita ja Jumalaa ei ole olemassa, niin omalla tavalla kaikki meidän tunteetkin, mitä me koetaan, niin rakkaus ja viha ja lähimmäisistä välittäminen ja kaikki muutkin, niin nehän on vaan omalla tavalla aivojen kemiallisia reaktioita meidän päässä. Niin onko ne oikeita edes?
Niin omalla tavalla siinä niin kuin huomaa sen, että meidänkin pitää sitten niin kuin ylittää ne itsessämme, jos se on tietenkin hyvin vahva sosialismissa tietenkin, ja kaikissa tämmöisessä ideologiassa niin on tämä, kun vahvin vaan selviytyy ja se itsensä ylittäminen, muistaakseni Nietzsche taas puhua aika paljon tämmöisestä itsensä ylittämisestä, mutta jos se on vaan, tämä meidän elämä on vaan tämmöistä evoluutionääristä selviytymistä ja tämä luonto koko ajan muokkaa ja kehittää meitä, niin omalla tavalla, sitähän me voidaan ymmärtää se, että tämmöinen rakkaus ja ihmisistä välittäminen, niin se on ollut vaan sen ajan luonnon selviytymismekanismi, mikä meille on annettu. Ja tulevaisuudessa sitä ei varmastikaan tule olemaan, koska eihän me sillä tavalla enää kovin karussa maailmassa, siinä luonnon armoilla ei enää eletä, koska ihminen aika hyvin pystyy kontrolloimaan asioita yhteiskunnassa ja maailmassa, niin me sitä rakkautta ja lähimmäistä välittämistä tarvitaan, että sehän on niinku heikkojen aineesta niin sanotusti, että se joku omalla tavalla niinku, vähän niinku pisti, että ei se näin voi olla. Se niinku pystyy niinku itsekin tunnistamaan, että tässähän ei ole niinku mitään järkeä. Ja silloin niinku jo aiemmin oli omalla tavalla ymmärrys siitä, että Jumala vain voi olla meidän päämäärä elämässä, ei mikään muu, ei mikään ideologia eikä mikään, koska silloin just tämä vahvin päättää, mikä se on se maailman totuus, ja kuitenkin ihminen aina tekee virheitä, ihminen on kuitenkin syntinen ja tekee virheitä tässä maailmassa, niin ei kukaan ihminen ei voi nousta miksikään Jumalaksi kuitenkaan, vaikka vahvi olisi. Niin. Ja sitten kun ymmärsi sen, että justi tämä, että onko nämä asiat vai jotenkin kemiallisia aivoprosesseja, niin siinäkin mä omalla tavalla pohdin paljonkin sitä rakkautta ja sitä välittämistä, että miten ne pystytään perustelemaan. Kyllä suuret väittelyt kävi itseni kanssa sen suhteen. Ja siinä mä omalla tavalla sen, ja varmaankin Kristus kohtasi siinä, että rakkaus on itseistarkoitus, koska Jumala on rakkaus. Ja siinä vaiheessa ymmärsi sen, että olin niinku väärällä tiellä, että en palvelutkaan totuutta, vaan epätotuutta. Kun puhumme totuudesta, meidän ei pidä toistaa Pilatuksen vihreitä, sillä hän kysyi Kristukselta, mikä on totuus. Ortodoksisen kirkon kokemuksen mukaan totuus ei ole ajatus, teoria eikä järjestelmää, vaan persoona, Jumal-ihminen Kristus. Hän on ihmiskunnan ainoa absoluuttinen totuus ja kaiken mitta. Hän on meidän luojamme A ja O, kaiken alku ja loppu. Hänessä me elämme, liikumme ja olemme, apostoli Paavalin sanojen mukaan. Kristus on myös näkyvästi läsnä tämän maailman keskellä kirkonsa kautta, joka on hänen ruumiinsa. Yhdistyessämme hänen kirkon sakramenteissa, kasteessa, ehtoollisessa ja katumuksen mysteerissä, me pääsemme osallisiksi Jumalan luomattomista energioista ja meistä tulee armon kautta sellaisia, kun Jumala on olemuksensa puolesta. Tämä on ortodoksisen kirkon mukaan pelastus. Tavoitteenamme kristityinä ei siis ole vain jonkinlainen eettinen täydellistyminen, kykyjemme ja heikkouksiemme parempi hallinta, vaan tulemisemme uudeksi Kristuksessa, meidän uusi luomisemme hänessä, joka on Jumalan ruumillistunut ilmestys historiassa. Silloin 2012 minä menin Valavan luostariin, jossa tämän perustaja Hannu Pöyhönen piti tämmöisen ortodoksitutuksi kurssin. Se oli semmoinen viikonloppukurssi ja siellä oikeastaan mulla avautui sitten silmät. Mä olen käynyt neljä kertaa Aattosvuorolla ja ensimmäisellä kerralla mä menetin jo sydämeni Aattosvuorolla. Mä katsoin, että täältä löytyy se perinteinen pysääntiajan ortodoksisuus ja ne ajatukset ja oikeastaan tunsi sen Jumalan äidin rakkauden, että mä en ikinä kokenut semmoista. Ja siellä tosiaan niin on ihan niin kuin toisenlainen maailma se Aattosvuoro. Itse on ortodoksiseen teologiaan tutustunut varmaan viimeiset 13 vuotta
aika niin kuin säännöllisesti ja siihen niin kuin tutustunut. Ja on siitä tullut kyllä hyvin siunatuksi ja hyötynyt siinä. Tietysti tosiasia on se, että luterilainen kirkko maalistuu aika vauhtia ja siinä kehityksessä ei loppua näy. Tietysti ortodoksinen kirkko varmaan monien luterilaisten näkökulmasta sitten näyttäytyy semmoisena kirkkona, mihinkä halutaan katsoa, että olisiko tämä olla semmoinen semmoinen kirkollinen yhteys, joka on jonka voisi kokea omakseen tai joka on sitten Raamatun mukainen. Ja toki tiedän monia ihmisiä, jotka on luterilaista ortodoksiksi kääntyneet. Että itse olen luterilaisen kirkon jäsen, mutta on tullut hyvin paljon ortodoksista perinteistä kyllä hyötyneeksi. Aiemmin suhtaudun ortodoksisuuteen kyllä jossain määrin kielteisesti. Ja en pitänyt ollenkaan, sainkin jotain lahjoja, missä oli sitä ortodoksista kirjallisuutta. Ja kyllä ne hyvin tarkkaan kävin läpi ja luin ihan alleviivausten ja muistiinpanojen kanssa, mutta sitten lopulta päädyin siihen, että en hylkään nämä ajatukset, mutta siinä on varmaan aika tehnyt tehtävänsä, ja kun sitä on enemmän sitä kokonaisuutta hahmottanut, niin on alannut ymmärtää paremmin. Vieläkin on niitä avoimia kysymyksiä toki on, mutta ne sitten käy vähemmälle koko ajan. Mutta mä sitten sanoin Jukalle, kun mä tiedän, että hän on semmoinen hyvä selvittämään asioita. Mä sanoin ehkä puoliläpällä, mutta kuitenkin tosissani, että otan nyt selvää tästä ortodoksisuudesta, että tästä on nyt ihmiset ruvennut puhumaan tuolla somessa. Ja sä sanoit, että... Mä sanoin, että ei sitä kannata tutkia. Mä sanoin sen tosiaan kyllä vähän rumeimmilla sanamuodoilla, mutta mä oon luontaisesti niin skeptinen ja semmoinen, mulla on hirveän vaikea myydä jotain ideologiaa, että mun pitää päästä siihen sisälle ja syventyä siihen. Ja tosiaan niin mä kieltäydyin siitä, että mä rupesin edes tutkimaan sitä asiaa. Mutta mä en saanut rauhaa siltä asialta, niin mä päädyin sitten kuitenkin tutkimaan sitä asiaa. Ja ei tarvinnut kauan yrittää etsiä sitä asiasta tietoa, kun mä tulin huomaamaan, että tämä ei olekaan ihan samanlainen kristillinen suuntaus tai maailman näkemys tai katsomus tai joku tämmöinen, jota voi katsoa ulkopuolelta ja ymmärtää, mistä siinä on kyse. Ja sitten tuli se tilanne, että tässä on kyse jostain monimuotoisemmasta, että mä en ymmärrä, miksi nämä ajattelee näin nämä ihmiset. Ja miksi ne tekee näin ja miksi ne kunnioittaa ikoneita ja niillä on autoja tapoja verrattuna muihin ja miksi monet vapaiden suuntien kristilliset ihmiset pitää niitä vielä enemmän autoina, joka oli taas myös hyvin outoa sitten. Ja sitten mun piti muuttaa mun ajattelumallia siitä, vähän niin kuin silloin kun mä Uuteen testamenttiinkin tartuin ja rupesin sitä lukemaan, niin mun piti antaa sille semmoinen avoin, mahdollisimman neutraali lähestyminen niin kuin muihinkin kaikkiin kirjoihin, mitä mä olin lukenut ennen sitä. Niin samalla lailla ortodoksisuuteen, että mun on, jos mä haluan ymmärtää tätä, niin mun pitää pyrkiä ajattelemaan niin kuin ne ortodoksit ajattelee. Vaikka mä en uskoiskaan, niin mä yritän ajatella samalla lailla, että mä ymmärtäisin, miten ne näkee nämä asiat. Ja mä päädyin sitä tutkimaan ja mä aloin ymmärtämään asioita. Vaikka mä en niin uskonutkaan, enkä mä niitä pitänyt välttämättä oikein, niin mä aloin ymmärtää, minkä takia ikoneita kunnioitetaan ja minkä takia joltain pyhiltä pyydetään rukouksia ja minkä takia kunnioitetaan Jumalan äitiä. Sakramentit, ne on semmoisia, jotka esimerkiksi ehtoollisen, eli eukaristian sakramentti, joka on tietysti tärkein, ja sitten on syntien anteeksipyyntö, eli katumuksen sakramentti. Ne on hyvin tärkeitä ihmisen elämällä ja pitämästä sitä uskoa, ja oikeastaan ortodoksissa ei puhuta, että mä olen uskossa, vaan minä olen kilvoittelija, joka
joka kilvoittelen askel askeleelta. Eli puhutaan jumaloittumisesta, Jumalan kuvaan ja Jumalan kaltaiseksi. Kahtosvuorella niin on semmoisia ihmisiä, jotka on jumaloitunut hyvin pitkälle, voivat siirtyä paikasta toiseen ihan hetkessä. Niin kuin yksi tarina tuolta Athosvuorelta Pyhä Paisios oli. Pyhä Paisioksen luona hän kävi hirmu paljon ihmisiä siellä hänen opissaan tai kertomassa vaivoistaan, ja Pyhä Paisios paransi monia ihmisiä. Ja hän oli parantanut yhden nuoren pojan, ja tämä isä ja poika tuli kiittämään Pyhää Paisiosta. Ne oli siellä keskustassa ja siellä luostarissa, ja kaikki ovet pantiin lukkoon ja portit kiinni. Ja Pyhä Paisios oli siellä omassa keljessään, joka on siellä kauempana. Ja se ilmestyi sitten niiden luokse, ja ne keskusteli siellä ja siunasi sen pojan, jonka hän oli parantunut, ja isän kanssa pitkät ajat. Ja sitten se hävisi sieltä, ja seuraavana aamuna, kun tämä kertoi, että isä Paisios oli illalla, niin ne ihmettelivät, että miten se voi olla, että eihän se ole voinut päästä tänne. Kaikki ovet oli kiinni ja kaikki ei varmasti ole voinut päästä. Tavallaan tämmöistä ihan ihmeellistä Jumalan energiaa, joilla on näille pitkälle jumalattomille ihmisille. Ja me jokainen sitten kilvoittelemme omaa kilvoituspolkuamme, ja se, että mihin asteeseen, sillä ei ole mitään merkitystä, vaan se, että millä tavalla me suuntaamme tämän oman kilvoituspolkun. Että se on varmaan se tärkeä asia meidän jokaisen kohdalla. Se kuitenkin ortodoksisuudessa, kun sulla on se aktiivinen suhe Kristukseen, meidän Jumalaan. Ja sitten kun se on kuitenkin, kun se on elämä, niin sä elät sen myös seurakunnassa, yhteisössä. Ja sieltä kaikille löytyy paikka sieltä. Niin se on hirveän niin kuin, se on niin kuin elämä, se on sitä oikeaa elämää. Kaikille löytyy paikkansa yhteisössä. Mutta kun ollaan niin yksinäisiä, ei sitä paikkaa löydy yksin. Et se on niin kuin se varmasti aika semmoinen iso juttu tänä päivänä, että kun semmoinen paikan löytäminen ja semmoinen rauhalliset tavoitteet, just niin kuin tuo, että kun tänä päivänä ne on aika justiin tätä, että pitäisi olla julkista ja tällä tavalla, ja ne on niin jotenkin yliampuvia niin kuin nuo meidän roolimallit tänä päivänä ja ne ideaalit, mitä pitäisi olla. Kun just ehkä ortodoksisuudessa se on aina kuitenkin sitä rauhallisuutta ja sitä pientä ihmistä korostetaan aina. Se on hän on Jumalan silmissä niin kuin erinomainen ja vastuullinen ihminen. Niin se on se yhteisö on niin kuin yhteisön eläminen kuitenkin ortodoksisuudessa, seurakunnassa aktiivinen eläminen on niin kuin, se on hirveän keskeistä lopulta sen sun uskon elämänkin kannalta. Että. Ja siis ei ortodoksista kirkkoa voi ymmärtää ilman, ettei ole siellä sisällä ja elää ortodoksista elämää. Se ei avaudu ulkopuoliselle muuta kuin liittymällä, olemalla, kokeilmalla, haistamalla, maistamalla ja katsomalla sitä, mitä se on, ja elämällä sitä. Se ei muuten sitten ei pääse ymmärrykseen, mikä on. Ei edes pääse ymmärrykseen siitä, miten se eroaa muista kirkoista. Ja luostareissa nimenomaan vaalitaan sitä perinnettä. Monilla on epärealistiset ajatukset luostarielämästä. Luostari ei ole hyvinvointikeskus, vaan eräänlainen puhdistava pätsi siellä kilvoitteleville. Elämä luostarissa vaatii kaiken. Se vaatii ihmisen kokonaan täydellisesti. Muussa tapauksessa ihmispersoona ei muutu, puhdistu, kirkastu, ei nouse uudelle ihmisluonnon ylittävälle tasolle. Moninaisten ja raskaidenkin koettelemusten kautta Jumala kasvattaa luostariin hakeutunutta oikean itsetuntemukseen ja nöyryyteen. Vasta sitten, kun ihminen on kilvoittelussa tyhjentynyt itsestään, vuodattanut viimeisenkin veripisaransa, hän voi yhdistyä Jumalaan ja saavuttaa tavoitteensa jumaloitua, mutta ei enää yksin omissa voimissaan ilman Jumalaa, vaan hänen avullaan ja hänen kanssaan. Koska luostarissa ihminen joutuu kohtaamaan lahjomattoman rehellisesti sen,
millainen hän todella on. Siellä tarvitaan vahvaa Jumalan palveluselämää ja aivan erityisesti päivittäisiä liturgioita, joissa luostarikilvoittelija voi kohtata hänen puolestaan kuolleen ja ylösnouseen Herran. Ehtoollisessa hän pääsee osalliseksi Kristuksessa parantuneesta ihmisluonnosta, joka osallisuuden kautta muuttaa hänen langenneen luontonsa hapatteen tavoin. Ehtoollisen siunaus voi joskus näkyä munkissa tai nunnassa aivan konkreettisestikin niin, että hänen kasvonsa säteilevät yliluonnollista jumalallista valoa hänen osallistuttuaan Kristuksen ruumiiseen ja vereen. Lännessä luostarien painopiste on siirtynyt yhteiskunnalliseen ja sosiaaliseen toimintaan. Munkit ja nunnat pyrkivät kohtaamaan ihmiset siellä, missä he elävät ja työskentelevät. Ortodoksisessa kirkossa luostarielämän painopiste on rukouksessa, jossa ihminen etsii yhteyttä Jumalaan. Siinä määrin, kun munkki tai nunna onnistuu tässä, hän voi auttaa rukouksellaan muita sellaisissakin asioissa, joissa inhimillistä apua ei enää ole tarjolla. Pyhittyneen ihmisen persoona heijastaa jo itsessään rauhaa ja levollisuutta niille, jotka ovat tekemisissä hänen kanssa. Sellaisissa ihmisissä on tunnettavissa Jumalan läsnäolo. Rukous on tärkeintä työtä, mitä ihminen voi tehdä. Se on aika ilmeinen niin kuin lähtökohta kuitenkin näin niin kuin kristityn näkökulmasta. Jumala odottaa, että me pyydetään häneltä. Hän voisi toki muutenkin toimia ja toimii myös, mutta että hän odottaa myös sitä, että me pyydetään ja kehottaa siihen. Ja sen on myös omakohtaisesti hyvin paljon kokenut, että rukous on tärkeintä työtä. Myös semmoisissa ammateissa, mitkä on sinänsä niin kuin täysin niin kuin maallisia ammatteja. Muunkin työhän on rukous ja sinänsä tämä paikka on jo niin kuin pelkästään sen tähden, sen rukouksen tähden ja siinä niin kuin sen niin kuin jatkuvan sitoutumisen ja niin kuin vaivan näön siinä jatkuvassa ja niin kuin pitkäkestoisessa sitoutuneessa rukouksessa, niin se on erittäin arvokas asia ja jo sinänsä nämä rukoukset, mitä täältä kannetaan, niin niillä on iso vaikutus. Mä olen taas sitä mieltä, että Suomi tarvitsee ehdottomasti sen Byzantin ajan ja sen ortodoksisen sisällön tuomista tänne. Ja kyllä sanotaan, kun nyt mun vanhuksena toimii Valman luostari ikumeni Mikael ja hänen kanssaan on keskustellut näistä, niin kyllä Mikael kertoo sen, siellähän oli ennen kuin Mikael meni, niin oliko siellä alle 10 munkkia, nyt siellä on jo 18 munkkia. Eli ainakin nuorissa ja hyvin muissakin ihmisissä on löytynyt tämä luostarien kautta tuleminen. Eli mä näen sen toisella tavalla, että tämmöistä tarvitaan nykymaailmassa paljon enemmän kuin aikaisemmin. Ja luostarit on yksi tapa. Se pitää meidän muistaa, että Jumalahan kutsuu meistä jokaista eri tavalla. Ja yksi tämmöinen Jumalan kutsutapa on luostarien kautta tulla. Myös maailmassa, elämässään meitä kutsutaan, mutta se vaatii meiltä sitten vastaantuloa tähän Jumalan kutsuun. Ja se kutsuu meitä yksilönä jokainen eri tavalla. Meidän aikamme ohjaavanukset sanovat, että nykyaika tarvitsee erityisesti luostareita. Tämä on kaikkien ohjaavannusten niin kuin painotus. Kaikki sanovat tätä samaa. Ja jos me katsotaan niin kuin Suomen ortodoksisen kirkon tilannetta tällä hetkellä, meidän väkiluku putoaa tuommoista 1,5 vuodessa. Että tosiaan niin se kertoo siitä, että ihmiset eivät usko kirkkoon. He ovat menettäneet luottamuksensa kirkkoon.
sieltä puuttuu ihanteet. Että tosiaankin niin luostarit minun mielestäni, ja tämä ei ole minun mielipiteeni, tämä on ortodokset ohjaavannusten niin näkemys. Ne ovat niin kuin, ne on kirkon sydän tai kirkon keuhkot, joiden kautta niin kuin kirkko saa niin kuin ruumiiseensa niin kuin tuoretta, niin kuin elävöittävää verta. Ja kaikkialla siellä, missä niin kuin kirkko niin kuin, on terve ja elinvoimainen, siellä aina syntyy luostareita. Luostarit on, niin kuin luostareiden synty on merkki siitä, että kirkko on elävä, koska se pystyy tuottamaan ihmisiä, jotka niin kuin haluavat panostaa rukoukseen ja kaipaavat niin kuin pelastusta, ja jotka haluavat niin kuin uhrata myös koko oman elämänsä niin kuin Jumalalle ja lähimmäiselle. Jos ei ole luostareita, niin kirkollinen elämä muuttuu hyvin helposti semmoiseksi formaaliseksi jonkinlaiseksi kulttuurikerhoksi tai jonkinlaiseksi harrastukseksi. Kyllä joo, että tosiaan niin, jos näissä Aatoksen vanhuksissa, niin se mikä tosiaan niin kun on tehnyt suuren vaikutuksen on se, millä tavalla he kohtaavat toisen ihmisen. Siis niin kun se arvostus, millä he kohtaavat, se välittää myös niin kun sitten keskustelukumppanille tajun siitä, että hän on todella Jumalan kuva, hän on Jumalan luoma, arvokas, ainutkertainen ihminen. Tavallaan se antaa jonkunnäköisen väläyksen siitä, että omalla niin kuin persoonalla, omalla niin kuin olemisella on niin kuin suuri arvo ja tosiaan niin kuin, he myös niin kuin näkevät tavallaan keskustelukumppanissa tavallaan ne mahdollisuudet, jotka hänellä on. Ja sitä kautta myös sitten niin kuin se keskustelukumppani voi tosiaan niin kuin siellä vieraileva tajuta jollain lailla myös niin kuin sitä, että mitä pitäisi tehdä, mihin suuntaan pitäisi mennä, millä lailla voi päästä eteenpäin. Jotta ihminen voi jotenkin sitten selvitä jostain masennuksesta tai sellaisesta, niin kyllä hän tarvitsee niin kuin voimakasta niin kuin tunnetta siitä, että joku on kiinnostunut hänestä ja joku haluaa auttaa. Ja tietysti luostareiden aivan erityinen sitten niin kuin mahdollisuus tietysti niin kuin keskustelun lisäksi on rukous. Ihmisillä on niin paljon sellaista niin kuin murhetta, huolta ja tosiaan niin he pyytävät esirukouksia ja myös tietysti ihan omatoimisestikin sitten haluaa jollain lailla sitten niin kuin rukouksen välityksellä kulkea toisen rinnalla sitten, jos tietää, että toisella on jotain vaikeuksia, niin se on kuitenkin jonkinlainen niin kuin etuoikeus. Että me ollaan täällä maailmassa, me ihmiset ollaan toisia varten kuitenkin. Ja jos pikkasen pystyy sen toisen niin kuin rasvasta reppua vähän niin kuin sieltä takapäin niin kuin nostamaan niin, että hänellä olisi kevyempi kulkea, niin sehän on todella iloinen asia. Tietysti se, että jos joku sanotaan vaikka tulee niin kuin luostariin keskustellakseen niin kuin omista asioistaan, niin ei hän tule niin kuin tavallaan kuitenkaan viime kädessä niin kuin munkin tai nunnen luokse, vaan hän tulee Jumalaa kohtaamaan. Ja sitä kautta niin tietysti sitten niin kuin jollain munkilla tai nunnalla on kuitenkin niin kuin erilaiset mahdollisuudet niin kuin auttaa sitä ihmistä, koska niin kuin hän ei auta sitä pelkästään niin kuin ihmisenä, vaan Jumala voi antaa sille ihmiselle vastauksia sen tähden, koska se ihminen on tullut niin kuin etsimään niitä Jumalalta eikä ihmiseltä. Ja välttämättä se, voisi sanoa, niin kuin munkki tai nunna voi niin kuin ylittää sen persoonallisen, niin kuin voisi sanoa, sen lahjojensa tason niin kuin tätä kautta. Että tietysti siis just Jumalan niin kuin valaisulla niin luostarista saatavat vastaukset niin kuin on niin kuin jotenkin niin kuin ihan eri tasolla, voisi sanoa. Ja tietysti niin kuin luostarissa aina kuitenkin niin kuin viime kädessä katse on niin kuin ikuisuudessa. Jokainen ihminen on niin kuin iankaikkinen ja jokaisen ihmisen
niin kuin, sitten tavoite on iankaikkisuus, Jumalan valtakunta, ja sitä kautta niin luostarissa annettavat vastaukset aina niin kuin suhteutuu niin kuin tähän, että ihmistä ei pyritä auttamaan pelkästään niin kuin sellaiseen niin kuin hyvään ajalliseen elämään, vaan näkemään niin kuin tämä elämä niin kuin osana niin kuin isompaa kokonaisuutta. Mullehan luostari on valtavan tärkeä, varmaan niin kuin monille muillekin ortodokseille, että se on niin kuin, että luostarissa kilvoittelijat pyrkii elämään enkelielämää, ja mä pyrin taas henkilökohtaisesti kilvoittelemaan vähän niin kuin luostari kilvoittelee, että on mulle esimerkkejä sitten. Niin. Mä en tiedä, voisiko ortodoksista kirkkoa ylipäätään ollakaan ilman luostareita. Luostarit on niin välttämättömiä, niin kuin ainakin mulle. Luostarissa kilvoitellaan, enkelielämää vietetään, ja luostarin kilvoittelijat pyrkii elämään enkelielämää, ja enkelit on heille esikuvia luostarissa nunnille ja munkeille, niin mulle taas esikuvina on nunnat ja munkit. Et se on niin hirveän tärkeä se asia sitten niin kuin sillä tavalla. Se uurastus, mitä luostareissa tehdään ja täälläkin tehdään, se vaatii valtavasti uskoa omaan asiaansa, uskoa Jumalaan, olla periksi antamaton, nöyrä, niin se myös vahvistaa minun uskoani minun elämässäni, kun näkee, miten muut kilvoittelevat ja kamppailevat asiansa puolesta. Ja myös se, millä tavalla luostariväki käyttäytyy ja näyttäytyy, niin on positiivisia, nöyriä, kuuliaisia, kaikkea sitä. Ne on sellaisia arvoja, mitkä tuolla maailmassa ja markkinamaailmassa ovat ei niin arvostettuja asioita, mutta se onkin tyhjää se, mitä maailma lupaa. Et maailma valehtelee. Se lupaa paljon, mutta ei anna mitään. Sitten pohjimmiltaan. Jos ei luostareita olisi olemassa täällä Suomessa, niin mä en ole varma siitä, miten mun olisi käynyt. Et siinä on ollut niin kuin mun pelastuksen kannalta valtavan suuri merkitys nähdä omin silmin niitä ihmisiä, jotka kilvoittelee, jotka näyttävät kauniilta, jotka elävät niin kuin kurinalaista, kuuliaista elämää ja ovat Jumalalle kuuliaisia, niin mä haluan tehdä samoin. Riippumattomuus maailmasta on edellytys hengelliseen vapauden kokemiselle. Jumalaa voidaan kohtata vain siellä, missä hälyäänet vaimenevat. Tämä on mahdollista erityisesti luostareissa, joissa jokainen pyhinvaeltaja voi hetkeksi uppoutua hengelliseen maailmaan osallistumalla Jumalan palveluksessa yhteiseen rukoukseen ja keskustelemalla siellä kilvoittelevien kanssa. Luostarin palveluksissa, eritoten liturgiassa, kävijä voi aistia jotakin Jumalan valtakunnan kauniudesta. Monille se saattaa olla hiljainen kutsu pysyvään muutokseen. Olihan se semmoinen hirveän ihmeellinen paikka, että sitä on sille aika paljon tullut mietittyäkin näin jälkeenpäin, että mitä se oli se ensimmäinen kerta, kun siellä käytiin, että kun nähtiin omalla tavalla heitä ja saatiin puhua siellä ja saatiin omalla tavalla ihan vaan aistia se paikka, niin kyllähän se on hirveän semmoinen suuri siunaus varmasti niin kuin Suomelle ja kaikille ortodokselle, että semmoinen paikka on. Ja varmaan semmoinen paljon on niin kuin miettinyt myös niin kuin sitä, että mikä se niin kuin niitä niin kuin, aika paljon nuoriahan sillä ilmeisesti käy ja tällä tavalla, niin mä luulen, että mikä se sitten vetää niin kuin nuoria sinne.
niin se on varmasti se, että he on nimenomaan ottaa niin kuin vastuullisesti tämän ortodoksisen kilvotuksen. Että he elää todellakin siinä köyhyydessä ja vaivannäössä ja sellaisessa vaatimattomuudessa, mihin meitä on kuitenkin kutsuttukin, että se on meille hyväksi meidän sielulle. Niin, ja kun kuitenkin näin nuoret, varsinkin nämä nuoret, jotka on, niin kuin menee sinne käymään ja haluaa niin kuin nähdä sen paikan ja kokea ja tällä tavalla, niin se varmasti on nimenomaan että kun nämä nuoret tulee maailmasta ja on joutunut kokemaan hyvinkin ankaria asioita siellä. Ja kaikki varmasti joudutaan kokemaan ilman, että välttämättä ymmärretäänkään sitä, että jos ajatellaan, että minkälaista meidän viihdeteollisuus on tänä päivänä ja miten niin kuin aisteja venyttävää ja kiihottavaa se on kaikin puolin, niin se on niin erilaista, mitä sieltä löytyy. Ja se on nimenomaan sen takia, koska siellä otetaan vastuullisesti se ortodoksinen kilvotus, mitä me tarvittaisiin. Ja tällä tavalla mä oon ainakin omassa kilvotuksessani sen kokenut, että se on nimenomaan vapauttavaa se, että kun siellä tukeudutaan traditioon ja puhutaan traditiosta ja ymmärretään se arvokkuus ja se rakkaus, mikä sieltä tulee, niin se on kyllä semmoinen ihmeellinen paikka ja se on hieno ja se just niin kuin sanoin aiemmin, se vastuullisuus otetaan siinä, niin kuin, se on vastuullinen asia niin kuin kilvotella ortodoksina. Että se ei ole semmoinen pikku asia, että jos sä tosissaan haluat mennä kohti Kristusta. Totta kai sillä on paljon ristin kantaminen ei tietenkään helppoa ole ja tällä tavalla, mutta mun mielestä toi metropoliitta Elia sanoi aika hyvin joskus tuosta pääsiäispaastosta, että paastokin koetaan monesti, että se on miinusmerkkinen, vaikka todellisuudessa sehän on plusmerkki. Se antaa enemmän, niin yhtä lailla niin kuin ristin kantaminenkin antaa enemmän. Tämä on turvasatama niille ihmisille, jotka tajuavat sen maailman pahuuden ja tavallaan, että eivät pysty siellä elämään. Niin tämä on yksi turvasatama niille ihmisille, jotka kokevat ortodoksisuuden ja kokevat sen uskon ja kilvoituspolun heille merkitsevänä asiana. Tämä on yksi niitä tärkeitä pisteitä, jossa täällä käydään ja tutustutaan, niin voidaan löytää elämälle tie, joka on turvallinen tie kulkea, tapahtupa mitä hyvänsä. Koska ihmisen elämä on, me kerran synnytään, me kerran kuollaan, ja eihän me voida näihin kahteen pisteeseen vaikuttaa, mutta me voidaan vaikuttaa hyvin paljon tämän aikajanan jälkeen, ja mikä aivan erikoisen tärkeää, mitä meidän sielumme tapahtuu, kun me jätämme tämän sielun ruumiin tänne, ja sielu syntyy uudestaan ja saa sitten oman sielullisen ruumiinsa jossain ja iankaikkisen elämään. Eli tämähän on hyvin pikkuhäivähdys ihmisen elämästä, ja sen eteen tietysti kannattaa pyrkiä ainakaan saada sielullinen rauhan. Ja se on yksi, tämä maailman meno varmaan on yksi, johon löytyy yhä enemmän ihmisiä, jotka hakevat sielulle rauhaa. Ja tämä on yksi paikka, mistä sen voi löytää. Mutta kyllähän tämä niin tietynlainen ihme on, että tämmöinen paikka täällä on. Ja on niin tietyllä tavalla pala taivasta maan päällä näin. Itse on niin sen kokenut. Tämä, mikä rakkaus on syntynyt Atosvuorelle ja tämä paikkahan on minut johdattanut sinne. Ja sen kaiken ortodoksisuuden sisällön minä olen saanut tämän Lamminpanakian kautta. Eli tämä on tullut ihan yhtä rakkaaksi kuin Atosvuori. Silloin kun me tänne tultiin, niin se on kyllä painanut hyvin syvästi mieleen ja varmaan toivottavasti myös pysyy koko elämän ajan, että se kuitenkin oli niin kuin semmoinen kokemus, se aika, mitä sai täällä viettää, että Hannu otti meidät sydämellisesti vastaan, niin kuin otti kaikki muutkin täällä. Ja Hannu vietti meidän kanssa pitkälti yli varmaan 5 tuntia vastailleen kaiken maailman kysymyksiin, mitä meillä oli. Meillä oli reput täynnä kysymyksiä, kun me tultiin. Se, mikä siinä oli niin kuin se erikoisin, oli se, että ensimmäistä kertaa elämässä tunsin, niin kuin, että sai semmoista hengellistä ohjausta, joka oli oikeaa hengellistä ohjausta johonkin suuntaan.
Mä varmaan vaan melkein itkin koko ajan ja katoin, kun nää puhui ja kuuntelin. Jotenkin mä näin sen, että Jukka löytää nyt sitä tavallaan, mitä hän on koko elämänsä etsinyt ja niin kuin, tavallaan niitä vastauksia ja sitä ohjausta ja tavallaan se lammikko, missä se on tampattu, niin nyt on niin kuin jotain reittiä pois sieltä lammikosta. Eli se ohjaus siihen, että on joku suunta, on mahdollisuus edetä asioissa, on mahdollisuus käsitellä, että niin kuin ei vaan kiipetä samaa porrasta koko ajan. Niin, että ehkä ihan rehellisesti se, että miten siitä synnistä, koska uskontulonkin jälkeen ne synnit meissä on ja elää, niin että miten niistä voi päästä eteenpäin. Siihen ei koskaan saanut kunnollista vastausta muuta kuin sen, että armo riittää. Joo, kyllä se riittää, mutta ei se auta ja kuitenkin tahtotila on niin kuin mennä eteenpäin. Niin siis se itselläkin se helpotus, kun alkoi ymmärtää, että on joku kaava, on joku tapa, on joku raami, että tätä kun alkaa noudattaa, vaikka se ei vielä olisi sydämessä, niin alkaa vaan niinku tekemään, niin se alkaa meitä muuttamaan ja meillä on mahdollisuus päästä johonkin. Ja että Jumala on järjestyksen Jumala. Että jotenkin se, että se kaos, mitä siellä kaikkialla vapaissa suunnissa on. Mäkin sanon tämän suurella rakkaudella, niin kuin mä kerroin, että mä varmaan en olisi hengissä tänä päivänä, jos ei olisi sitä herätysliikeaikaa ollut siinä onnettomuuden jälkeen. Mutta siltikin se, että Jumala on järjestyksen Jumala ja tässä on, niin kuin, tässä on järjestys. Että se oli niin kuin itselle semmoinen valtava turva ja rauhoittava tekijä. Sitten me lähdettiin täältä ja Hannu ohjasi meidät vahvasti omaan paikalliskirkkoon. Kyllä. Siihen katekumeniin. Myöskin. Ja sitten me liityimme sinne ja sitten kuitenkin tuntui aina siltä, vaikka me ruvettiin sielläkin käymään ja käytiin ja niin kuin jossain vaiheessa alettiin käymään niissä liturgioissakin, että se hengellinen ohjaus, mitä niin kuin hyvinkin yksinkertaisia elämän kysymyksiä, mitä niin kuin arkisiin jokapäiväisiin kysymyksiin, niin kuinka helposti tavallaan täältä sen vastauksen sai. Tai kuinka niihin osattiin aina antaa joku, että me tietyllä tapaa jopa odotettiin aina vähän niin kuin sitä, että koska tulee vastaus. Sitten niin kuin meitä toki askarrutti monet asiat ja koettiin, että me halutaan tietää ja kuitenkin olla varmoja siitä, että me ei sitten niin kuin ihan heti ruvettu liittymään kuitenkaan. Ja pohdittiin paljon niin kuin asioita ja miten liittyä ja missä ja miten. Ja tosiaan kun meilläkin oli sitä taustaa sieltä henkisyydestä ja ollaan sotkettu itsemme vaikka minkälaisiin niin kuin henkimaailman siteisiin. Että mulla ei ollut mitään kristallihoitoja tämmöisiä, mutta mulla oli sitten taas niin psykedelien kautta ja muuten tälleen näin, niin kuin halusin uppoutua sitä kautta niin kuin siihen toiseen todellisuuteen, mistä puhutaan. Ja koettiin tosiaan, että kun ollaan käyty niin syvällä siellä, että tarvittiin niin kuin kaikki mahdolliset varusteet ja niin kuin apukeinot, että saataisiin sitten me liitettyä niin kuin kirkkoon ja irrotettua itsemme kaikista niistä, mihin ollaan itsemme sidottu. Mutta se varmasti niin kuin vettää näitä nuoria varmasti hyvinkin paljon puoleensa, että siellä niin kuin tukeudutaan siihen meidän uskoon hyvin vahvasti. Eikä niin kuin yritetä miettiä liian hankalasti, että tarvittaisiin jotakin uusia ideoita ja jotakin uutta, vaan omalla tavalla tukeudutaan nimenomaan siihen rukoukseen ja siihen hiljaisuuteen. Ja tähän meidän ihan puhtaasti kaikin puolin tähän meidän uskoon. Ja se on hirveän niin kuin hienoa niin kuin nähdä se, että kun siellä käy, niin sen niin kuin näkee omalla tavalla, että siellä tehdään niin kuin pyhässä hengessä näitä asioita. Että ei näitä asioita niin kuin tuputeta tai niillä jotenkin niin kuin hurskastella tai kerskailla, vaan se on nimenomaan, sä näet sen, että siellä on semmoinen hiljaisuus on hyvin niin kuin vahva ja läsnä. Siellä niin kuin se on niin kuin, kyllä sitä paikkaa pyhitetään koko ajan sillä heidän kilvotuksella. Ja kukaan sitä ei niin kuin voisi olla tukematta omalla tavalla. Että se on kyllä niin, se on hienoa ja kaunista niin kuin nähdä. Ja siinä on semmoista, kun lukee paljon synaksarionia ja lukee tästä, miten ihmiset on niin kuin köyhyyteen heittäytynyt Jumalan rakkauden tähden ja tällä tavalla. Ja on valmiita näkemään kurjuutta ja hankaluuksia
tällä tavalla, niin että silleen niin kuin, kyllä rukous kuullaan ja kyllä se on monellakin tavalla pyhittynyt se paikka, että kyllä mä näin hyvin vahvasti ainakin itse koen. Ja ehkä justiin niin kuin tuo, että kyllä mä suosittelisin kaikille piispoille, papeille, diakoneille, kaikille pappismiehille, ihan kaikille vastuuhenkilöille, jotka on ortodoksikirkossa, ihan tavalliselle kirkkokansalle, ihan tavalliselle ihmiselle ja semmoisellekin, jotka on esimerkiksi vaikka joku toisen kristikunnan tai luterilaisia tai roomalaiskatolilaisia tai mitä nyt ovatkaan, niin suosittelen kyllä käymään ja myös ei-uskovia käymään siellä, koska kyllä siellä ihmeitä tapahtuu selvästikin ja suosittelisin käydä rukoilemassa siellä ja katsoa, että mitä tapahtuu. Jos niin kuin tätä paikkaa ei olisi ollut meidän matkalla ortodoksisuuteen, niin se voi olla, tai on suurikin todennäköisyys, että joko se olisi viivästynyt todella pitkästi, tai sitten sitä ei olisi tapahtunut missään vaiheessa. Että tosiaan niin kuin olen sanonut, että on hyvin skeptinen ja semmoinen niin kuin vaikeasti käännytettävä moneen asiaan ja ajattelumalliin, epäilen, että jos se olisi tullut niinkin pehmeällä lähestymisellä, mitä on esimerkiksi monessa tämmöisessä niin kuin muussa ortodoksisessa niin kuin paikassa tai niin kuin yhteisössä kokenut, niin se ei ehkä tämmöiselle niin kuin minä ja moni muu, joka henkisyydestä tulee, niin se ei ehkä toimi. Että kun se totuuden etsimisen vimma on niin suuri, niin sitten se tavallaan halutaan päästä heti kiinni siihen lihaan, vaikka ei sitä aina kokonaisena haluttaisikaan niellä. Että kyllä ainakin omalta kohdaltani ja varmaan meidänkin kohdalta voin sanoa, että kaikin puolin niin tämä Panakian, vaikka tällä ei virallista statusta olekaan luostarikeskuksena, niin kyllä tämä meille on ainakin on se niin hyvin tärkeä niin kuin henkinen, tai siis tämmöinen koti, hengellinen koti, johon on hyvä tulla, jossa on hyvä olla ja josta aina saa mukaansa jotain, kun täällä käy. Että tämä on niin kuin, tämä muistuttaa siitä sopivalla tapaa niin kuin siitä sellaista askeettisesta elämäntyylistä, jota olisi varmasti hyvä meidän jokaisen ylläpitää jollain tapaa elämässämme. Ja niin kuin, että tässä ei ole niin kuin semmoista suurta loistoa, mutta sitten tässä on niin kuin semmoista toisenlaista suurta loistoa, jota ainakin tulee koettua ja aina kun lähtee, niin huomaa, että on saanut jotain. Ja, mutta onhan tämä ollut aika monen poisopettelu vanhasta ja uuden integroiminen. Ajatellaan, että siitä on nyt tulee vuosi siitä meidän ensikäynnistä täällä ja nyt on ikonit kotona ja opeteltu rukoilemaan ja ajattelemaan ortodoksisemmin ja käydään liturgioissa ja synnin tunnustuksella ja kaikki niin kuin on niin paljon uutta. Niin kuin, että se mitä täällä kokee, niin on semmoista, mikä periytyy sinne alkuseurakunnan ja pyhien kautta niin kuin siihen opetukseen, että miten se on ollut, eikä silleen, miten kulttuuri on sitä muovannut. Ja ehkä se, että miten Jukka tuossa sanoi, että jos me oltaisiin menty, tavallaan se maallistumisen henki näkyy jonkin verran siinä paikalliskirkoissa, niin jos me oltaisiin sinne menty ilman tätä evästystä täältä, niin me oltaisiin voitu kääntyä kannoillamme. Mutta nyt me tiedettiin tavallaan tämän niin kuin Lammin tuella, että se kuuluu asiaan ja meidän tehtävä on silti keskittyä omaan syntisyyteemme ja rukoilla pappien puolesta ja että maailmassa on vaikea olla pappina. Ja että tavallaan niin kuin me saatiin se evästys, mitä me tarvittiin, että me uskallettiin niin kuin alkaa luottamaan. Että meidän ei kuulu etsiä niitä epäkohtia sieltä, vaan etsiä niitä itsestämme. Mutta kyllä ainakin se on ollut itselle niin kuin ihan kriittinen, koska tavallaan se maallistumisen henki olisi karkottanut varmaan aika pitkäksi aikaa. Ja jos olisi yksin joutunut niin kuin sitä arpoa, että no uskallanko heittäytyä nyt tämän varaan, vaikka näen täällä näitä epäkohtia, mitä ei enää haluaisi tavallaan nähdä, niin että on saanut sen tuen ja evästyksen täältä, että sinne on silti turvallista mennä.
Ja ehkä se, että on se nyt se paikka, missä otetaan niin kuin tosissaan ja halutaan niin kuin kilvotella kaikki tai ei mitään, niin, ehkä just se, niin kuin Jukka sanoi, että haluaa sen koko liha, vaikka ei olisi valmis nielemään sitä kerralla, niin haluaa kuulla sen totuuden niin kuin hienostelematta niin kuin se on. Ja sitten vaikka se tuntuisi joskus epämukavalta, niin se on sitten mun niin kuin henkilökohtainen taistelu. Luostarissa kilvoittelevien päämäärää on alistaa oma langennut tahto täydelliseen kuuliaisuuteen Jumalalle noudattamalla kaikessa hänen tahtoaan. Munkien ja nunnien elämä keskittyy kokonaan Jumalaan. Siksi heidän suhdettaan häneen on monesti verrattu aviopuolisoiden keskinäiseen uskollisuuteen ja rakkauteen. Ortodoksinen munkkilaisuus on käytännössä yhtä vanha kuin kristinusko. Se perustuu vuosituhantiseen perinteeseen. Ei kuitenkaan tarvitse olla munkki tai nunna elääkseen hengellistä elämää ortodoksisen perinteen mukaan. Sitä voi elää missä tahansa, sillä evankeliumi on sama kaikille. Uskon elämää voi harjoittaa hyvin myös kotona, työpaikalla ja harrastusten parissa. Kenellä on mahdollisuus ja aikaa ja intoa, hän voi aamu- ja iltarukkoustensa lisäksi lukea kirkon päiväisiä hetkipalveluksia Jumalan äidin akatistosta taikka harjoittaa illalla tai vaikkapa yöaikaan Jeesuksen rukousta. Maallikkokin voi järjestää elämänsä kirkollisen kalenterin mukaan noudattamalla paastoja ja viettämällä juhlia, lukemalla synnaksarionista päivän pyhien elämästä, tutkimalla kirkkoisien tekstejä, siunaamalla ateriansa rukouksella ja kiitämällä Jumalaa siitä, tekemällä tilanteen kutsuessa ristimerkin julkisesti, tunnustaen näin häpeämättä uskonsa. Hän voi ottaa osaksi hengellistä elämäänsä kaiken, mitä pitää hyvänä ja vastaavasti karsia pois elämästään sen, mikä ei edistä pelästystä. Aito hengellinen elämä johtaa aina lisääntyvään itsetuntemukseen. Kasvaessamme hengellisesti me samalla opimme näkemään paremmin omat vikamme ja heikkoutemme. Ne voivat osoittautua aivan erilaisiksi kuin silloin, kun elimme maailman ehtoilla ilman Kristusta. Pelastuminen ei edellytä luostaria. Luostari tarjoaa sille kuitenkin paremmat puitteet. Jo pelkästään oleskelu luostarissa, vaikka pyhinvaellusmatkalla, voi koitua ihmiselle suureksi siunaukseksi. Mulle tuli mieleen se, että mitä Filippus kertoi Natanaelille, kun hän oli kohdannut Jeesuksen ja hän sanoi, että siis Filippus ensin kutsui Natanaelia, mutta Natanael sanoi, että voiko Galileassa tulla yhtään mitään hyvää. Ja Filippus sitten sanoi, että tule ja katso. Ja se... Hän sitten tuli ja katsoi ja vakuuttui siitä, että Jeesus, jota hänet kutsuttiin katsomaan, niin oli todella se, miksi Filippus hänet esitteli. Ja mä jotenkin ajattelin, että tässä on ehkä jotain samaa myös luostarikeskuksen osalta, koska luostarielämä varsinkin niin kuin Suomessa, joka on hyvin protestanttinen maa ja mihinkä itsekin on kasvanut, ja minkä käsityksen itse on luostariluotaksesta oppinut, niin ei aina niin kovin ruusunen ole alun alkaen, mutta se on toki muuttunut. Ja mä ajattelin, että se Filippuksen kutsu, että tule ja katso, oli aika hyvä, ja se voisi olla mun mielestä aika niin kuin hyvä niin kuin ohje myös Lammin Panakiaan osalta, että sitä on vaikea sanoin kuvata jotain mitenkä itse olen jonkun kokenut, mutta tule ja katso, niin se on
sitten omakohtainen kokemus, että mitä siitä on. Niin kuin jos mun aikani ja elämäni oli aikoinaan niin kuin etsimistä, että mä etsin, niin nykyään kirkosta ja luostarista mä löydän koko ajan. Että mä olen niin kuin löytöretkellä nykyään, enkä etsimässä. Ja mulla on ollut henkilökohtainen kontakti täällä Hannuun, Aijaan, Aleksiin ja Hannuun, niin mä oon myös soittanut puhelimella tai tekstiviesteillä kysynyt neuvoa ja opastusta ja he ovat ohjanneet minua oikeaan suuntaan. Ja minusta myös yksi sellainen niin kuin asia, mikä varmasti niin kuin ylipäätänsä ortodoksikirkolla, mutta luostareilla niin on hyvin tärkeä sellainen niin kuin näkökulma niin kuin ihmisen elämä on se, että nykyään ihminen etsii tavallaan niin kuin sellaista niin kuin helppoa, mukavaa, iloista, nautinnollista elämää. Mutta ortodoksikirkko ja erityisesti luostarit ovat aina niin kuin painottaneet sitä, että niin kristillinen elämä on niin kuin ristin kantamista ja risti ei ole jotakin sellaista, mikä olisi niin kuin negatiivista, vaan niin kuin Jumala kasvattaa ihmistä niin kuin erilaisten vastoinkäymisten kautta. Ja se on niin kuin osa Jumalan rakkautta, koska niin kuin, jos Jumala ei niin kuin haluaisi kasvattaa meitä, niin hän ei antaisi meille mitään niin kuin sellaisia koettelemuksia. Hän antaisi meidän tyytyä siihen tavalla helppoon, mukavaan, niin kuin nautinnolliseen ja sellaiseen itsekäiseen elämään. Mutta koska hän haluaa niin kuin meitä niin kuin auttaa niin kuin eteenpäin ja ylös, niin hän antaa meille tällaisia vastoinkäymisiä, joista sitten niin kuin ihmiset niin kuin helposti saattavat sitten niin kuin jotenkin ajatella, että elämä on jotenkin niin kuin, elämä on tullut joku särö tai elämä on epätyydyttävä ja ihminen masentuu. Mutta luostarissa ihminen saattaa kuulla, että tässä ei ole mitään syytä masentua, että tämä voi olla asia, joka on niin kuin Jumalan niin kuin tarkoittama niin kuin ihmisen parhaaksi. Että siinä mielessä, niin kuin, jos ihminen tulee vaikka niin luostariin keskustelemaan, niin luostarissa ei välttämättä niin kuin pyritäkään niin kuin siihen, että koitettaisiin jotenkin niin kuin poistaa joku negatiivinen asia, vaan näkemään sen tarkoitus. Että hyvin usein just sillä lailla meidän aikana ihmiset niin kuin saattavat joutua epätoivoon just siitä, kun muut näyttävät niin onnellisilta ja iloisilta ja minulla on niin paljon murheita ja vain minulla. Ja sitten siis niin kuin, ihmiset eivät tajua, että tosiaan niin kuin, tällaiset asiat kuuluvat elämään ja tosiaan niin kuin, elämän tarkoitus ei ole se, että se on niin kuin, olisi itseisarvoisesti niin kuin iloista tai helppoa, vaan niin kuin syvimmän tyydytyksen elämään tuo se, että ihminen niin kuin, käyttää niin kuin elämän ja lahjojaan ja tavalla, jota Jumala tahtoo. Ja siis niin kuin ottaa huomioon myös muut ihmiset ja pitää toista niin kuin, tavallaan niin kuin, ottaa huomioon toistenkin edun ja mielellään vielä panee ne niin kuin oman etunsa niin kuin edelle ja nimenomaan silloin, kun ihminen luopuu tavallaan omasta tahdostaan toisen hyväksi, niin Isä Paisios sanoo, että ihminen kokee silloin niin kuin jumalallista iloa. Sanotaan vaikka, että kun me saamme lahjan, me koetaan inhimillistä iloa, mutta kun me annamme lahjan, me koemme jumalallista iloa. Että tosiaankin niin eikä se ole niin kuin tavallaan mikään semmoinen osoitus niin kuin ihmisen heikkoudesta, että ihminen luopuu omasta tahdosta, vaan ainoastaan vahva ihminen pystyy luopumaan omasta tahdosta toisen hyväksi. Panagia on ollut Lammilla nyt 10 vuotta. Monet ovat käyneet siellä ja löytäneet sen kautta ortodoksisuuden tai edenneet uudistuneella innolla ortodoksisuuden tiellä. Varmasti Panagia toimii jatkossa pyhinvaelluskohteena samalla tavoin muillekin ihmisille,
koska aikaamme tarvitsee tällaisia hiljentymisen ja rukouksen paikkoja ja niitä, jotka pyrkivät kilvoittelemaan niissä uskollisesti kirkon perinteen mukaan, palvelleen Jumalaa ja ihmisiä.